Näkyy aivan teille äskenyksi mies. Se oli lappalainen, nahkamaa muista palkista. Täydelliseksi tullut siitä, me tiedämme, että me hänessä olemme. Joka sanoo hänessä pysyvänsä on... Minä olen untakin nähnyt sitten. Voi hyvä isä, kun minä en tiedä mitä minä oikein tekisin. Se on niin miehelle naattunut. Lue Raamattua. Se on hyvä apu. Elina, minkälainen tuo Aulis on? Hiljainen se on. Ei se mitään. Se itsekin olet hiljainen. Mutta onko se ahne pussaamaan? Mitäs? Onko se oikein hirvas? Ja mehän meet ole naimisissa. Jeesus Kristus, mitä sinä luulet meistä? Pörröeläintä olen noin tekopyhä. Pitäisikö sitä nyt pusua varten naimisiin? Sano nyt, oletteko te? Emme me ole semmoisia. Siellä on komea eilen. Saapi nähdä, minkälainen talvi tuli. Saa nähdä. Se on tuo Hertta Tiine. Niin. Meillä astutettu. Meidän Albertti työntänyt sille hyvää perseessä. Läihtaama Martta minun kanssa. Ei siinä sen kummallisempaa ole, kun lähet vaan. Tulet minun kanssa. Vielä vähän sen häätyy. Se on hyvä sonni meidän Albertti. Mie lähes sinun kanssa minnekään. Ämmät saarnaa meistä, oletko sinä kuullut? Meillä ei ole mitään ollut. Mie en perusta sinusta. Läihtaamaan ei se sitten nää pahe. Oletko ennen käynyt Niilikaa? Viime vuonna olin kantamassa Sapihlailla siellä heiniä. On siellä hillareissulla tullut käytyä. No, raskas homma kantaa Sapihlailla. Niin. Siellä ei siellä aina joskus ollut niittämässä. Tahtoo vesi mennä saappaiden varsista sisälle, kun ei saata oikein kuivaa paikkaa löytää. Kaalaa mättäitten väliin. Mie en anna sulle. Mie en anna näin jo sitten.